Terve! Pitkästä aikaa. Nyt ollaan Löytyn koululla. Ollaan matkalla pitkästä aikaa pikkusen retkelle. Tänään mennään Mustola-nimiseen paikkaan. Ja Mustolasta ei ole mitään muuta kärryä meikäläisellä kuin, että siellä on tällainen joku metsälampi, jossa on jonkin sortin laavu, kota tai joku vastaava. Käydään katselemassa vähän mitä on ja tarkoitus olisi yöpyä paikan päällä. Katsotaan mitä tästä retkestä tulee. Ei muuta kuin tervetuloa. Niin, täältä Löytyn koululta lähtee tosissaan ihan tällainen luontopolku. Luontopolku tuonne Mustolaan, Törmäjärvelle ja Mustolaan. Ja tämä polku menee tuolta Törmäjärven tavallaan, niin kuin, jos verrataan Törmälään, niin toiselta puolelta. Siellä on myös partiolaisten maja ja muuta. Tämä polku on nimeltään Korpipolku. Näköjään enpä tiennyt tätäkään. Nyt tiedän. Sinne. Ja katsotaan mitä tästä tulee. Tässä onkin ollut nyt pikkuinen pätkä meikäläisellä, ettei ole käynytkään missään sen suuremmin retkeilemässä eikä touhuilemassa. Töissä on ollut pikkusen hässäkkä päällä ja miehellä niin sanotusti vähän vieteri suorana, mutta nyt mennään taas ja katsotaan mitä me tosissaan tällä reissulla saadaan aikaiseksi. Tänään tehdään ainakin napsun verran parempaa notskiruokaa. Mutta ensimmäisenä meidän varmaan pitäisi löytää perille Mustolaan. Katsotaan, löydetäänkö, ja jos ei, niin sit käydään takaisin. Tuo Löytyn koulu tosissaan, mistä lähdettiin, niin se on entinen tällainen kyläkoulu, nyt jo valitettavasti suljettu. Ja se on entinen ympäristökoulu. Täytyy myöntää tyhmyyttä, niin en ole ihan varma, mitä se konkretian tasolla tarkoittaa, mutta mä luulen, että liittyy jotenkin tällaiseen niin kuin luontoarvoihin ja muuta, mitä siellä on haluttu tuoda varmasti oppilaalle esille. Ja mikäs täällä, jos koulun takana on oikeasti niin kuin tämmöiset polut ja muut, niin kyllähän täällä nyt kelpaa lapsille opettaa juttuja meidän kauniista Suomen luonnosta. Mä oon varustautunut tähän reissuun pikkusen isommalla kapsäkillä, koska mä en ole tosissaan ihan varma, että mitä tuolla odottaa. Pääsenkö minä niin kuin kiinteän katon alle nukkumaan vai miten, mutta mulla on varalta mukana sitten riippumattoja tarppi. Ja voi olla vaikka kiinteitä kattoa olisikin pään päälle tarjolla, niin voi olla, että vedään kumminkin, on niin nättiä keliä ja nättiä yötä luvannut, että voi olla, että vetelen joka tapauksessa niillä. Mut se nähdään tuolla paikan päällä. Mulle ei tosissaan tuosta paikasta mitään tietoa. Sen verran mä tiedän, että siellä on tulipaikka. Ja mä oon Löytyn kyläyhdistykseltä kysynyt luvan, että ensinnäkin tuonne saan mennä, mutta toisekseen myöskin sitten tuli luvat on hanskassa. Ja täällä on satanut ja ollut myräkkää melko paljon viime aikoina, niin metsäpalovaroitukset ei ole voimassa, mutta mulla on kyllä tuossa sitten tarvittaessa vähän muitakin keinoja ruokaa tehdä, jos näyttää pahalta, mutta suunnistellaan tosissaan nyt ensin tuonne perille ja mietitään näitä asioita sitten siellä. Onpa mukava olla pitkästä aikaa vähän retkellä. Tämä on sitä, mitä jokaisen pitäisi tehdä, ainakin kerran viikossa. Siinä kai se polku menee, ainakin täällä joku jälki on. Pikkusen on päässyt heinä rehahtaan täällä, mutta se ei haittaa mitään, koska meillähän on pitkät housut jalassa ihan tarkoitushakuisesti. Ja
tarmoja täällä on kyllä paljon. Niitä on heti ja julmetun paljon, mutta näyttää toi meikäläisen rinkassa ollut ohvi, niin tepsivän aika hyvin myös niihin. Niin luppaan, etten ole riesaksi heille, kun he ei ole minulle. Näinhän se menee. Mut kattokaa nyt tätä oikeasti. Siis tää on ihan järisyttävän hienon näköistä. Siis suomalainen metsä, auringonpaiste. Ei tässä oikein niinku... Eihän tässä oikeasti voi mitään muuta kuin pikkusen nautiskella vain. Mä en ole koskaan oikeastaan täällä sen suuremmin näillä huudeilla käynyt, kun tuota... Oikeastaan reilu 20 vuotta sitten, kun pääsin ripille. Elikkä mä oon käynyt tässä Ylivieskan Törmälässä rippikoulun, ja siinä Törmälän vieressä on Törmäjärvi, jossa on ainakin 3 laavua. Ja tosissaan ne laavut on Ylivieskan seurakunnan niin kuin omistuksessa, ja siellä kun oikein tarkkaa karttaa kahtoo, niin siinä on myöskin siinä Törmäjärven ympärillä on luonnonsuojelualuetta, eli mikäli tulet tänne päin, niin tuota muista se, että mitä luonnonsuojelualueella saa tehdä ja mitä ei. Ja tuota, merkityillä paikoilla vain ainoastaan sitten mahdolliset yöpymiset jänneen. Jokainenhan nämä varmasti tietää. Nyt aletaan pikku nousu ylöspäin. Ei iso, mutta pieni. Hey, thanks, dude. That means a lot. Ja mennään. No niin, nyt tultiin korpipolulta vähän tämmöselle niin kuin suuremmalle polulle. Eli tämä on se niin sanottu Törmäjärven polku. Polkuelikö se yhdistyy tähän, ja me ollaan tosissaan kiertään toi Törmäjärvi nyt vähän toiselta puolelta, mitä tavallaan ehkä normaalisti. Eli sinne Törmäjärvelle yleensä porukka menee sieltä Törmälän leirikeskuksen kautta. Niin me tultiin huomattavan paljon aikaisemmin jo tänne mettään. Ja mennään tätä kautta, kiertään tavallaan se järven vähän ohi ja mennään sinne Mustolaan ja Mustolan järvelle. Mukava tämmönen pikku kivikkone polku. Saa vähän nilkat tehdä töitä ja kumminkin homma etenee. Todella hyvä helppokulkunen reitti täällä. Aivan mielettömän siisti. Tykkäilen isosti. Siellä siintää puitten välissä Törmäjärvi. Elikkä tuossa on se järvi tuossa meillä vasemmalla puolella, mitä me nyt kierretään tavallaan niin sanotusti väärää kautta, jos näin voi sanoa. Mutta tuolla on ne seurakunnan 3 laavua tuo järven rannalla. Me varmaan ohitetaan yksi niistä ehkä tämän polun varressa. Katsotaan.
olemme saapuneet Lustoon. Huhhuh. Jes. No niin, nyt ollaan saavuttu Mustolan pirtille. Eli tämä on täällä tosissaan löytyn perällä aivan keskellä ei mitään. Katsotaanpa vähän se, miltä täällä meidän pirttimme näyttää. Katsotaanpa, nähdäänkö me täällä jotain. Täällä on tämmöset niin kuin leveät penkit, missä voipi nukkua goisata, ja täällähän on ihan tulisia. En siitä kyllä mitään näe, kun täällä on niin pimeätä tällä pehkellä, mutta me taitaa ehkä kumminkin nukkua täällä tänään. Katsotaan vähän. On mielettömän kiva ja hienon näköinen paikka. On kyllä. Kannatti tulla. Nyt ystävät hyvät, me keitämme kahvit. Ensi puraisu. Voi jommi jammi. Jos tämän maun saisin teille videovälityksellä, niin wow. Nyt on kova. No niin, nyt on hirveän käryt tehty ja syöty ja vähän tutustutaan tähän alueeseen muuten. Siis Mustolanjärvi, keskellä ei mitään. Aivan mielettömän hieno oikeasti tää lampi täällä, metsälampi. Aivan jotakin mahtavaa. Tää oli kyllä hieno bongaus niin sanotusti. Kello on jo melko lailla paljon tällä hetkellä. Mä ajattelin, että on tuossa illallinen on syöty ja pitäisi varmaan alkaa pikkuhiljaa miettiä nukkumapaikan valintaa. Tälle päivähän oli, kun ei ollut tietoa, niin mä otin mukaan sit myöskin tuon riippumaton ja tarpin. Ja sit siinä on tosissaan toi mökki vähän niin kuin tyrkyllä. Taidan mennä tällä kertaa, on sen verran raskas viikko takana, niin taidan mennä tällä kertaa ihan kovan katon alle, eli valitsen mökin. Ja tai mikä pirtti, hän sen nyt on oikealta nimeltään. Tuossa kävi paikallinen isäntä kävi piipahtamassa ja
Hän on ollut vähän niinku yhtenä ilmeisesti vähän niinku luomassa tätä paikkaa tänne ja kyseli vähän historiaa ja muuta. Ja kyllä on niinku hienoja tarinoita, mitä löytyy tämmöisten paikkojen takaa ja miten joku niinku löytyn kyläyhdistys haluaa pitää niinku paikat kunnossa ja on niinku vilpitön halu, että ihmiset tulisi niinku luontoon ja tulisi ulkoilemaan ja löytäisi tämmöisiä paikkoja. Niin tuo on niinku niin hatunnoston arvoinen juttu, että tuota, mitä he niinku tekevät tuossa ihan omalla niinku talkootyöllä ja vapaaehtoishommalla. Mut tuota, ainakin minä saan nauttia tästä nyt toivottavasti myös sinä. Mä laitan johonkin kohtaa tähän videoon tuota, vaikka tuommoisesta karttapohjasta kuvan tai jotain vastaavaa. Jos joku haluaa joskus vierailla Mustolan pirtillä ja Mustolan järvellä, niin se on oikeinkin paljon sallittua ja jopa suotavaa. Myöskin löytyn kyläyhdistyksen puolesta. Mutta nyt pikkuhiljaa aletaan touhuamaan toi nukkumapaikka ja tota, aletaan sitten mietiskelemaan, että vieläkö sitä keitellään kahvit vaiko ei. Voin sanoa tällä hetkellä, että ei todellakaan. Mut Mustola, the place to be. Päätämme raportin tähän. No niin, kello alkaa olla aika lailla 7 aamulla ja aletaan pikkuhiljaa aamutoimille, eli kahvinkeittoon ja puuronkeittoon. Nappasin tuohon tulet tuohon pieneen laavun kaltaiseen ja aletaan touhuan kamppeita pikkuhiljaa kasaan ja lähtee jossain vaiheessa kotiin päin. Yö meni oikein hyvin, tota, päädyin nukkuun tuossa pirtin puolella kumminkin ja tota, lämmin meinas vähän olla, mutta niin kuin vanha kähtäväläinen sanonta sanoo, niin ei se lämmin luita riko. Mutta nyt kamppeita pikkuhiljaa kasaan ja aamukahvin juontiin ja siitäpä se lähtee juhannusaatto. No niin, aamukahvit alkaa olla pikkuhiljaa juotu ja pakattuna pikkuhiljaa kamppeet, niin pakko näyttää, mulla oli ensi ajossa tällä reissulla retken olos untuvamakuupussi, joka nyt on tässä vähän tuulettumassa ja kuivumassa. Tota, aivan mielettömän kevyt 3 vuoden ajan makuupussi. Ja tota, tää oli kyllä oikeasti aivan sikaa hyvä, siis kevyt. Se oli lähinnä mulla nyt peittona tuolla, kun oli sen verran lämpösä tuolla pirtissä, mutta tota, jos tarvitset hyvää kevyttä 3 vuoden ajan makuupussia, niin minä voin kyllä retki olos. That's the thing. Noin menee sievään paketti. On kyllä näpsäkän kokoinen ja näpsäkkä. Niin, kamppeet olisi nyt pakattu ja
reppu selässä ja lähdetään pikkuhiljaa kotiin päin. Kello on aika lailla 8 aamulla ja oi että, tässä tulee aika hyvä päivä. Mä luulen, että on jotenkin mieli taas täynnä virtaa ja roppa samoin, niin otetaan pikkusiirtymä tonne autolle. Tästä on joku ehkä 5 kilsaa, tulisiko sen verran, ja ajellaan kohti kotikomppaniaa ja aletaan kahtelemaan, mitä tämä juhannus tullessaan tuo. Minä kyllä nautin tästä hommasta kyllä ihan niin kuin sydämeni pohjasta. Tänne Mustolaanhan pääseepi minun tietojen mukaan ainakin 3 reittiä. Elikkä on ensinnäkin tuo metsäautotie, mistä on muutama 100 metriä sitten siirtymää tuohon Pirtille. Sitten Törmäjärven kautta, tai siitä Törmälän leirikeskuksen kautta pääsee, eli siitä tulee ehkä, mitähän siitä voisi tulla, pari kilsaa, ehkä 2-3 kilsaa maks. Ja sitten on toi Korpipolku, mistä minä tulin, eli tulee tuolta niin Löytyn koulun kautta, yhdistyy sitten tuohon Törmäjärven polkuun ja siitä sitten siirtyminen tänne Mustolaan suuntaan. Ainakin nämä 3 reittiä plus kaikki muu. Mutta tänne periaatteessa kyllä ihan niin kuin pientenkin lasten kanssa pääseepi, jos haluaa käydä tutustumassa paikkaa. Mutta sääskiä melko paljon, mutta edelleenkään ei olla huolissaan niistä, ne ei ole huolissaan minusta ja tammikuussa niitä on vähän vähemmän kuin nyt. No niin, on tultu tuolta Mustolan puolelta tänne takaisin Törmäjärven rantaan. Ja tuolta löytyy toi yksi laavu, mistä puhuinkin. Uppista heijakka. Elikkä täällä on 3 näitä laavuja täällä Törmäjärven rannalla. Tuossa on yksi niistä. Mäntymäen laavu. Ja sitten täällä löytyypi toisella puolella, ainakin eräälle seuraajalle, niin erittäinkin tuttu paikka. Nimittäin Yleiskan partiolaisten partiomaja on täällä. Sellainen se. Me jatketaan tästä polkua tuosta partiomajan ohi ja mennään Törmäjärven vähän niin kuin reunustaa pitkin ja sitten pujahetaan sinne Korpipolulle takaisin, mutta kyllä me otetaan nyt vesihörppy ensin. Niin, kotimatka alkaa ole aika lailla puolen välin yli ja muutama ajatus tästä reissusta, mitä täältä periaatteessa lähdettiin retkeltä hakemaan, niin ensimmäisenä se, että toi Mustola oli ihan mielettömän hieno paikka. Olin kuullut sitä ja oli kiva käydä tutustua ja yöpyä siellä ja tehdä vähän ruokaa ja näin poispäin. Toinen asia, niin se mitä näiltä yleensä näiltä retkiltä, mitä itse lähtee hakemaan, niin on nimenomaan semmoista henkistä hyvinvointia ja semmoista akkujen latausta. Se toteutui kyllä ihan täydellisesti. Tässä kyllä nyt niinku tuntuu, että akut on ladattu taas seuraavaan seikkailuun. Mutta vielä olisi matkaa pieni hetki, ehkä noin 2 kilsaa, joten go on! No niin, ei ole enää paljon. Kohta auto näkyy taivaanrannassa. Tässä vaiheessa pitää esittää myös muutama kiitos
Kiitos Anar todella hyvistä retkeilyvaatteista ja kamppeista. Voin kyllä suositella näitä sydämeni pohjasta. Kiitos retki äärimmäisen hyvistä välineistä ja varusteista. Näitä on suorastaan ilo testata, koska tuotteet on oikeasti hyviä. Ja sit kumminkin tällä tavalla, niin kuin aiemminkin sanonut, niin meidän kaikkien saatavilla fiksuilla hankinnoilla voi tehdä aika paljon. Kiitos Kärkkäinen tuestanne projektiani kohtaan. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin kiitoksia kotijoukoille, että annatte setään tehdä, mikä on setästä mukavaa. Näillä ajatuksilla, kiitoksilla ja hajatuksilla jatkamme vielä pienen hetken ennen kuin hypätään sitten skodilla kiinni ja ajellaan kotia päin. Kiitos vielä kaikille, myös sinulle, joka tämänkin videon katsot. No niin, portti takaisin todellisuuteen näkyy tuossa edessä. Näin se on tämäkin reissu nyt sitten siinä vaiheessa, että me kiitämme korpipolkua, olit hyvä minulle. Lähdetään autolla ja lähdetään kotiin päin.